Me otetaan hiiri haltuun. Hello, Nina. You're useless catching rats, Nina. You can go. Mihin vittu se on voinut mennä sit, hei? No, jääkäyt. Terve vaan kaikille. Se on Ritarin paluumatka alkanut. Ollaan Singaporessa. Tämähän on oikein siisti kaupunki. Tosi siisti. Nimenomaan siisti. Semi rankka yö takana. Tuli aamu 4 asti ryyviskeltyä ja 4:30 lähdin lentokentälle. Ja lentokoneessa koitin nukkua sitten koko matkaa. Eihän sitä mitään tullut, mutta hyvinhän tää menee. Linjuriauto lähtee 3 tunnin päästä ihan tuolta vierestä. Mäkin lähtee sinne chillailemaan ja vähän syömään ja safkaamaan ja semmoista. Siellä on lava täynnä roskaa. Tuolta mun linja-auto lähtee. Heissuli vei. Ollaan Kuala Lumpurissa. Saavuttiin tänne eilen. Kosin tuossa hostellia sattumoisin. Jostain kumman syystä, niin sama hostelli, missä 2 vuotta sitten olin täällä Timon kanssa. Keltainen auto. Sama hostelli päädyin. Taitaa olla edelleen kylän halvin hostelli, jonka takia sinne päädyin. Täällä on tuttua maisemaa paljon tosissaan. Ollaan täällä Chinatownissa. Tästä mestasta tulee hyviä muistoja kyllä parin vuoden takaa. Oli silloin elämäntilanne vähän erilainen, mutta ollaan nyt aika samassa rahatilanteessa, joka on aika hauskaa. Mulla on 40 aussidollaria, noin 30 euroa tilille. Arvoksi ei massit riippu, eihän mulla on massia tarpeeksi. Ei ollut tililläkään enää paljon massia, oli alle 40. Tässä viikko selvitä. Cameraman, yeah. Viikko pitäisi selvitä tässä näin. Sillä summalla ja sen jälkeen saa aussien eläkesäästö tilille. Sitä tulee paljon rahaa, niin sen jälkeen meikä alkaa ihan kunnolla tätä reissua elämään. No meikä muistaa, viimeis kun meikä oli täällä, niin mulla ei ollut kenkiä jalassa. Nyt mulla on kengät. Löytyy vielä 2 muuta paria. Löytyy Converset ja sitten vielä juoksukengät. Että ollaan sen verran päästy elämässä ainakin eteenpäin, että nykyään löytyy kengät jalasta. Ja Yes. Otahan tällaisen. Tai tällaisen. Musta on tosi kivoja, koska niillä saa niinku ihan saman tien sen valmiin tuloksen ja semmosen valmiin muisto, jonka pystyy antaa jollekin. Siistä ihan täysin kiinni sosiaalisessa mediassa, niin se on paljon jännempää siitä. Alkaa just tuulemaan siihen malliin ja taivas näyttää tältä. Että se voi hyvinkin olla, että meikäläinen kokee ensimmäisen sateen viimeiseen 4 kuukauteen tänään. Ja sehän on... on siihen auto alle sinne ekoille. Sitä on niin innoissa, että auto alle meinaa jäädä jo. Herran Jumala! Lunta! Joki täynnä lunta. Tähän aivan uskomaton. Lunta! Kyllä vain. Se on ihan puuterilunta, joo. Siinä on vanha kunnon marketti. 130 vuotta sitten jo. On tuolla käyty kauppaa, joo. Joo, saavutte juuri tänne vanhan kunnon jokitien rantaan kävelevään. Tää joki tässä on ollut tosi pitkään jo.
tosi pitkän aikaa. Täällä näet, täällä on vanha kunnon hotelli. Sitten täällä on tosissaan, täällä on Irkku-baari. Sieltä löytyy Guinnessia. Guinnessia saa hyvää hintaan. Jos irlantilaiselle näyttäisit tuon paikan, niin sanois varmaan, että hyi helvettä. Sieltä löytyy vanhaa kunnon Malesian lippua. Itsenäinen jo vuodesta... Joo, sieltä löytyy vanhaa kunnon moskeja ja vanhaa kunnon moskeja laulua. Joo, täällä on Jumalan palvelus menossa juuri ja todella mielenkiintoinen. Tuntuu jotakin savua tuolta, ne savuone tuolta joesta tupsuttaa. Todella rentouttava fiilis. Sen mä en sit oo hoksanut tätä. Täällä on kaloja. Uskomattomia. Kultakaloja. Herra jestas. On kauniita. Ja sitten ollaankin saavuttu tänne perinteiseen pussikaljapuistoon. Tämä on semmonen itsenäisyyspuisto, jossa tuo Malesian lippu ensimmäistä kertaa nostettiin salkoon vuonna 1957. Ollaan Timon kanssa tässä julistamassa tätä ilosanomaa puistokaljalla tässä kauniissa puistossa. Täällä aikuiset ja lapset yhdessä kaljottelee aina silloin tällä. Nyt täällä on kyllä paljon kovempi meininki mitä 2 vuotta sitten uutena vuotena, että paljon enemmän jengiä täällä ryypiskelemässä. Kyllä ne on hyviä piilottaa nuo kaljat, ei ne pusseja ees näy. No jollakin tytöillä vähän laukkua näkyy. Sieltä välillä on suu käy, käsi käy. Täällä puistossa niin tuota pari vuotta sitten niin meinas hampaaton mies meikkää suulle oikein muiskauttaa pusun. Ja silloinhan piti lähteä karkuun. Päästiin äsken ottaa kuvia tuota semmosen paikallisen Keijon kanssa, joka otti kuvia ja sitten joka oli ihan liian. Kunnolla ottaan kiinni. Joo, ja jotakin mahaa rapsutti. Ja sen jälkeen tuota kun kättelin, niin ottaa suulle antaa pusua. Minä, että mitä vittua. Sillä hammas törryttää silleen ja sylki. Yksi ainut iso hammas. Vittu. Sylki suusta lentää. Minä, että voi vittu. Joo. Tää mestä se oli, missä me oltiin piiloskelemassa Timon kanssa silloin. Tää on uudistunut aivan selkeästi. Täällä on tehty ihan katossa tänne ja joo, kyllä mä muistan, käytiin me tuolle ihan kusen luikkauttamassa. Etkö saman mitä minä näen? Nyt se on ihan siisti tuo. Ei sinne paljon nytten kehtäisi enää kusta, kun se on aika siisti näköinen paikka. Tuollahan mielellään jopa nukkuisi. Pikkulintuja, huhhuh. Kyllä on pikkusia lintuja. Tosi pieniä. Hui! Herra Jumala. Kattokahan tätä. Eihän toi lippu nyt ihan turhaa Salossa tosissaan ole. Tänään on 31. päivä elokuuta, joka on Malesian itsenäisyyspäivä. Tänään. Malesia sai itsenäisyytensä vuonna 1957, kun britit viimein tunnustivat Malesian itsenäiseksi valtioksi. Kyllä se on jännittävää, herranjestas. Miten mä en voinut tällaista tietää? On tää kummaa maa, kummaa paikka. Mutta hieno. Kyllähän se sellainen juttu, että kyllähän tätä pitää juhlistaa jollakin tapaa. Varmaan lähden perinteisesti kaljakauppaan ja tänne puistoon. Vähän pussittelemaan. Täältä löytyy autoa parkista ottelemassa, että vuosi vaihtuu. Joo. On tästä lähtien se liipaa tässä polkuilla. Minä annan kellikin. Niin, siihen asti, kun seuraava kerran saa. Kyllähän tässä tuntee itsensä todella pieneksi. Täällä on erittäin hikinen ilma. No, meikä on keskellä valtatietä, isoa tietä. Juoppapuiston vieressä. Tää on aika uskomaton. Kyllähän tää on jännittävää olla siis täällä täällä Aasian maalla. Tulee ihan semmonen nuoruuden huuma päälle. Nuoruuden huuma. Lähdin tuosta hostellilta ostamaan muovikuppeja kahvia varten ja lopulta päädyinkin tuota seikkailemaan ihan tuota samoja reittejä, mitä
Timpan kanssa pari vuotta sitten käytiin täällä seikkailemassa. Ja kyllä paljon hienoja muistoja, paljon hienoja muistoja. No nyt täällä sitä ollaan sitten yksin. Mutta Malesian itsenäisyyspäivänä on tää nyt ihan eri hienoa tääkin, että viimeksi oltiin uutena vuotena ja aina kun tänne tulee, niin näköjään on merkittävä päivä. Jotenkin tuota universumin se kutsuvana meikäläistä tänne silloin kun hieno päivä täällä on. Joo, tässä tää onkin sitten tää Chinatownin alku, että se tuosta tuo lähtee tuo tie ja tänne se budjettimatkailija aina tulee täältä. Löytyy kaikista halvimmat hostellit ja hyvää ruokaa ja jonkin verran menoa. Joo, eiköhän tää oo tää ulkoilma nyt nähty, niin lähdetään takas tonne hostellin pimeeseen huoneeseen vähän tota nauttimaan elämästä. Nice. Joo, pientä budjettimatkailijan vinkkiä. Täällä kahvi maksaa 30 senttiä kuppi. Mutta sitten jos tahtoo, niin voi käydä itse ostaa ja nyt maksaa vain 10 senttiä kahvikuppi, niin kyllä tälleen voi säästää melko monta senttiä. Tervetuloa katolle. Tää on täällä. Tää on mun maata. Tuolla näette no pinkit bussit, niin ne on kaikki meikäläisen omistuksessa. Täällä näkyy sitten. Joo, monennäköistä elejä. Ja naapurista löytyy Texas Chicken. Joo, sieltä saa rasvayliennostuksen saman tien. Joo, kyllähän tässä tota semmonen homma on, että vähän meikäläiselle tylsää on. Tosi tylsää, niin ei voi muuta tehdä kuin juo kahvia vai poltella tupakkaa. Joo, en tiedä. En oikein tiedä, mitä sitä tekisi. Ei oo taas pitkään aikaa, ei oo tottunut tähän tilanteeseen, että täällä yksin nyt ollaan vaan tuolla jossain hostellissa ilman rahaa, niin kyllähän tässä nyt jotakin pitää kehitellä. Eka juttu nyt tulee mieleen, niin on just viinajuonti ja kahvijuonti ja tupakan poltto. Siinä se on jätkä, joka on meikäläisen matkaa tukenut kyllä. Hienoa. Mutta joo, kyllä se näy, että meikä lähtee tältä jatkamaan matkaa aika pikaisin.